Moi! Mut on tänään kutsuttu tuonne Epinlaineen koululle kertomaan Keijo-sisaret, Pökö, Tirppa ja Natunen kirjasarjasta 1- ja 2-luokille. Ja tosi kiva mennä kertomaan ja ihana, että kutsuivat mut tänne. No niin, nyt on kirjailijavierailu tehty. Aivan mahtava yleisö. Eskareita, ekaluokkalaisia, kakkosluokkalaisia. Oli kyllä niin ihana. Tuli ihan hirveästi kaikenlaisia kysymyksiä maan ja taivaan välillä, mutta aika lailla kirjoittamiseen ja kirjailijan työhön ja mun kirjoihin liittyviä kysymyksiä. Viimeisin kysymys oli hauska, kun kerroin aiemmin heille, että nämä mun satukirjat on tai niiden hahmot, Pökö, Tirppa ja Natunen, on niin kuin alku niillä minun omilla 3 tyttärellä. Niin, ja kun kerroin, että joitain tarinoita tai noiden kirjojen jotkut kohdat on myös semmosia, mitä on tapahtunut heille tai meidän perheessä, niin ihana viimeinen kysymys tältä pojalta tuli, että eikö ne sun lapset suutu sulle? Tekin Villi sanoi, että tämä perinteinen, että tiedättekö, että kirjailijat on suurimpia varkaita. Ottavat kaikkia, mitä ympäristössä tapahtuu ja ihmisille tapahtuu ja ihmisten ominaisuuksia ja persoonallisuuksia mukaan niihin omiin kirjoihin ja hahmoihin ja tapahtumiin. Mutta oli todella aktiivinen yleisö. Tarkoitus oli, että olisin lukenut heille viimeisimmästä kirjasta, mutta se nyt jäi, kun tuli niin paljon kysymyksiä. Ja ihana oli kuulla, että aika moni oli jo lainannut. Kun täällä menee, tässä ton koulun lähellä on yläkoulu, niin mopolla pärräävät tossa. Mitäs mä olinkaan sanomassa? Niin, että jotain. Niin sitä, että aika moni oli jo lainannut ja ties mut, että olivat lainanneet kirjastosta tai oli veljet tai siskot lainanneet. Mutta semmonen käynti ihana oli. Ja nyt mä menen itse kirjastoon.